Mä aamusella lämmitin saunan tuossa 4 jälkeen ja kävin saunassa ja sitten läksin ajamaan ja tuossa ennen Helsinkiä soitin yhdelle kaverille ja se neuvoi sitten sanoi, että käänny sitten Kirkonkalalta oikealle. Ja... Perussuomalaisten uusi kansanedustaja Teuvo Hakkarainen. Onko tämä ensimmäinen päivä vähän kuin ensimmäinen päivä koulussa? Kaikki on uutta ja outoa ja kaikki täytyy opiskella tässä uudestaan, että kaikki on uutta. Joo. Onko ollut näin paljon porukkaa sahalla asiakkaita milloin? Ei ollut yhtä aikaa. Ei ole ammattikaallisia. Pankinjohtaja. En mä tiedä, että mä oon tottunut aina tekemään ja sitten työ on näyttänyt sen, että mitä on tehty. Että nyt tää on vaan, että täytyy se yrittää tehdä minkä osaa. Saattaako olla niin, että tulee kohta sahaa ikävä? Sitä on jo nyt ikävä. Mikä salamiehiä on? Sahuri. Sahuri? Mitä se tarkoittaa tästä? Niin sahuri. Me ollaan saman alan miehiä. Mä oon ollut koulupoikana sahalla duunissa. Se tuo maahanmuuttohomma, että se pitää saada kuriin. Pitää saada kuriin, ettei se täällä ruveta rosvoja ööllä hillumaan. Pikakäännytyslaki heti voimaan. Se on saatava sillä, että mä yhden kaveri, sen poika on rajalla, niin sanoi, että neikeri ukko tulee sinne ja sanoi, että turvapaikka, se ei osaa mitään muuta Suomea ja heti ollaan sisällä. Enpä tiedä, mutta tämmöistä se on ja kaiken maailman muslimit täällä hilluu ja kyykkii tuolla huutaa. Kahtakohan minärettiin kohta tuossa ukko huutaa siellä tolopassa. Aamusella 5 aikaa aloittaa, sitä on mukava kuulla.